Päivää jälleen. Ja tervetuloa Suppa ja sunnuntain pariin. Ja niille, jotka ei vielä tiedä, mikä se on, niin se on sunnuntait. Tulevat menneet tämä päivä. Ja silloin mä pyydän teiltä antamaan mahdollisen paljon niinku palautetta ja näitä juttuja. Ja että mä näkisin, kuinka aktiivisia te ootte. Ja voit siis jättäkää kommentteja ja tykätkää tykkäämisellä, niin kuin mä näen just esim, että vaikka voitte, kun painatte sitä yhtä nappia siinä, niin näen, että ainakin yksi on ollut aktiivinen, että ja ne auttaa tosi paljon mua niin kuin nousemaan ja tälleen näin. Ja kommentteihin, jos tekisi mitään muuta, niin voit kirjoittaa vaikka, että ensi viikon suppa ja sunnuntaissa haluaisin nähdä vaikka TF:ää tai lisää Minecraftia, niin tänään jokainen nyt on ollut Minecraftia taikka Fieriä, koska sekin on mulla kesken se Walkthrough ja Dead Island on ja kaikki tällaisia. Lisäksi mä lisäsin mun channelille pari uutta juttua, että sinne voitte jättää ehdotuksia, mitä te haluaisitte mun niinku pelaavan ja mitä te haluaisitte nähdä multa. Että sinne vaan menette katsomaan, niin siellä pitäisi lukea jossain, että moderatori jotain tällaista, näin siihen kirjoitatte ehdotuksia ja lähetette sen mulle. Mutta joo, eli siis jos sä oot sattumoisin katsoa myös Slifuxin videoita, niin tää suppaisun on tainnut ripoffi siitä. Se tekee vaan sen saman jutun perjantaisin. Mutta ainakin toimii, ja joo, eli Minecraftia lisää ja Pre-Release 3 tällä kertaa. Ja luodaan taas uusi maailman varmuuden vuoksi. Toivottavasti, eikö tää nyt viimeinen kerta, kun joudutaan luomaan uusi maailma ainakin vähän aikaa, koska se biomekodi on kyllä nyt valmiiksi ja ei ne mitään nyt ala sinne muuttamaan, mutta taas täynnä nimeksi vaikka lammas on yhtäkkiä raivoinen sika. Ei mahu! No laitetaan laitetaan lammas on yhtäkkiä rakesika. Takesika, antaa olla takesika ja vedetään survival. Vai hardcore. Tää. Survival. Katsotaas minkälai tulee. Hardcore on vähän mielenkiintoisempaa, koska siinä ei saisi kuolla, mutta jatketaas tälleen näin tästä näin. Survivalia. Yeah. Eli Pre-Release 3 siis on että peli. Minecraft on siis peli, mutta niin. Siinä ollaan suoalueella. Tässä on tullut nyt potionit ja tällaista kaikkea kamaa ja vähän jotain, en mä varma kaikista mitä tuli, mutta aloitetaan sitä sitten ihan perustyylillä. Puuta hakataan turpaan. Päästään alkuun. Vittu. Korkea puu. Voisin saman tien vehä vaikka kirveen, niin se on vähän nopeammin tätä kamaa. Näistä tehdään lautoja. Ihan käsiin vaan tosta hakataan niistä lautoja. Tavallaan badass. Voidaan tehdä niin. Joo, eli tosta tikkuja noin. What the fuck? Vähän puinen hakku, näin. Näin ne pärjää heti alkuun, ettei alkaa mitään muita puukamaa, koska se on mun mielestä puutur, ellei ole ihan pakko tehdä, mutta se on niinku mun mielestä niinku puun tuhulausta, vaikea puhua. Niinku sillä vittu musiikki saa no, vittu. Näin. Ei häiritse mä enää. Ja nimittäin, kun sä oot tehnyt puuhakun, niin sä oot kerätty silleen vaan kiveä saman tien. Tänne näin, millä sä oot sitten tehty jo paremmat kamat suoraan, että turhaa alkaa tekee jotain. Savea. Onks toi savea vai toi hiekka? Se on savea. Eli löysimme jo savea, sehän on ihan jees, voi laittaa tiilitalot. Tulpakin hetkinen, mulla hakataan nää lampat, että saa sängyn nopeasti. Tähän alkaa hyvin. Kuhale hamaa! Ninja lammas, noin. Et. Tos ois koali. Otas sitä vähän. Siellä on tehty jo torchejakin.
sitten paistattua jotain kamaa, sitten tarvittiin. Kestää, koska on paska hakku. Jos voidaan samalla ottaa kiveäkin. Se on jännä, että kun sä menet veden alle, niin sit kestää kauemmin hakata tätä. Sen huomaa kyllä. Boom. Jep. Kiveä. Apua. Miks mä otan damake? Mä olen hukkunut melkein. Se selittääkin jo paljon. Aika nopeasti kyllä hukun taas. Ihan vittu näin. Saa nopeammin tätä kiveä. Näin. Tohon seisomaan ja tosta. Hakata tämän paskaksi. Näin. Ja nytten. Mene pintaan, saatana! Tohon. Kibit. Kivihakku. Näin otetaan tämä talteen. Otetaan se sieneltä sitä taskua mukaan. Ja teurastetaan lampaita. Oh. Vittu. No. Näin. Vielä yksi, jos saatas yksi lammas siinä. Kuole. Oi. Nyt meillä on jo sänky melkein. No itseasiassa melkein valmis jo. Mitä se voi tehdä? Ja tässä on meri. Wow. Se on rautaa, voisit se talte. Tähän lähtee hyvin käynti. Niin, nyt tää on merkki siitä, että sä kuolet kohta. Tältä yhtäkkiä alkaa laava saada ja tappaa, mut sitten ottais päähän ja kuittaisi kuin hevonen tästä pelistä. Kerrotaan vähän lisää kiveä, saada paremmat kamat. Kuten kirves. Tästä samalla myös poistaa, että sellainen helposti. Sieni tohon. Näin. Missä se aurinko on about keskipäivän kohdalla. Tohon toi. Näin. Näin. Pari tikkua. Noin. Tää vielä miekka. Näin. Sitten voitais tehdä tortsi. Yeah. Näillä pärjätään nyt aluks. Lähdetään vähän tutkimaan tätä maailmaa. Se on lehmä. Voisit sä siis ottaa ne ja saada ruokaa niistä. Oho. Sehän droppas kovaa. Mikä vittu se oli? Lehmä kummittelee vielä. Johan nyt löytyy näitä... Mä olisin nähdä sienibiome, sitä mä en oo nähnyt koskaan. Oh, lehmäkaupunki. That food. Monta näitä on, ihan vitusti. Ihan hyvä jättää mua. Kuole! Näin, mulla on tehnyt nahka-armoritkin, vaikka mulla on 10 tätä nahkaa. Oh, plug. Oh, massakre. Oh, ninjalehmä on ninja. Ja sitten vielä sinä. Tuolla on vielä lisää. Jumalan kautta. Hyvin löytyi muuten... 26.
Ää lähti jo tuo rautaa vielä. Näköjää. Possuja, niitä me tarvitaan heti tuolla lisää lehmiä. Tehdään meille armorit tässä saman tien. Kypärä. Mites se meni? Housut. Näköjää. Ai, yhtä vajaks. Ne me saadaan tuolta yhdeltä. Otetaan nää nyt päälle. Jee. Yeah. Lion näkösi. Jee. Yeah. Nää on jännä näköiset maat. Tää on niinku siellä biomeissa, mutta ei ihan. Minulla on epäilys, että koska tällä meihemme, niin voi olla hyvinkin mahdollista, että täällä on Herra Dungeon. Täällä paskemmalla. Ohai. Nyt vasta näki. No. En tiedä, olisiko tuo dungoni vai ei. Okei, vaan näin. Nähdään sitä kiveä, niin sitten siellä on. No vittu, antaa olla. Antaa nyt te homojen pomppi tuolla. Meillä on kiveä ton verran. Lisää lehmiä. Voisit siis teurastaa sen. Tuu tänne, sika. Lehmä siis. 3 lihaa. Tuolla on jotain, käydäs katso se. Bambua. Wow. Okei, okay, mä en uskalla tonne mennä vielä. Taas vähän kiveä. Saada tehty furnasekin. Syötyä. Oh shit, ripulikivi hyökkää. Kiven hakkaus montake. Nää riittää. Alkaa tulla yö. Hetkinen, mä voin tehdä tällaisen tempun. Tehdään se tähän tällä pienen maja yöksi. Ja Endermanilla ei muuten vieläkään oikeeta ääniä. Mä en tiedä mikä vaikea niillä on nyt lisätä ne tähän releaseihin. Mutta joku ongelma niin näyttäisi olevan siinä. Crafting table tohon. Chum chum chum. Ei, mitä vittua mä teen? Tehdä sänky eikä wooden plankkeja. Mitä nyt mä noilla teen? Hyvä minä. Näin. Hot topic. Tuohon. Beef. Noin. Tässä oli vihollisia sen takia. Mä olisin rakennu. Oh fuck. Sanoin. Tällä tempulla. Moin. Sänky tohon ja let's sleep over the night. Yeah. Sänky mukaan. Sitten täällä on tota noin ja pitäis tää naamari. Näin. Niin, meiltä puuttuu siis tämä näin. Ja sitten kengät, mut niihin tarvitsee vielä 2 läätäriä. Mutta tomporista tossa. Miksi mä tein puudes läpeä? Hyvä minä. Se on muu.
tulivat tänään tältä. Koali, mä tarvitsen niin. Käy tuo spideri täällä koko ajan sihise. Hämähäkkimies. Turpaa semmoselle. Oh, vaan mitä ripulikiveä haluaa kato. Vittu nyt se hyökkää. Näin. Tän voisi ottaa talta ja mä en tiedä miksi vaikka sitä miekalla. Nää porisee tuolla, voisin ottaa nyt siis näin. Näin. Tää sai hakulla vaan irti, joten hakataan se sitten. Näin. Jatketaan matkaa minnekään suuntaan. Jos mennä tätä jokea pitkin, niin jos tos löytyy jotakin. Di-di-di-di-di. Tuolla kasvaa bambua ihan mukavasti. Sinne sais. Mä oon laskenut nyt eläinten niinku, ne ei oo enää ihan samat, että jokaista eläintä pitää löydä saman verran, niin kuolee. Siin kana kuolee yhdestä miekan lyönnistä, possu kahdesta ja muut kahdesta. Tietääkseni. Joo, ja ossu. Näin, samalla lailla kuin tää lehemä. Wow, tää on eppisen näköinen paikka, kattokaa nyt. Tässä on random vettä, joka pukaa ja bambua kasvaa tässä rannalla, puita. Wow. Tähän on hyvä paikka talolle. Parkouro. Se on ravine. Oh shit, my balls. Rautaa. Tää on random ravine, tää on tällä matala. Koska aikaisemmin muuten nähnyt tällaista. En tiedä, ootteko te. Tällä info-asia muuten ihan niinku kaikille, kun viime videossa mä pyysin, että jos joku voisi tehdä mulle intron ihan niinku tähän videoiden eteen, näette tää on nyt tää vanha intro mulla taas takaisin, koska se oli parempi kuin se mun oma tekemä. Tää on siis Folegoon tekemä tämä, mikä tän videon alussa oli, niin ihan mielellään pyytäisin, jos joku osaa tehdä introja, niin siitä vaan tekemään mulle ja voitte lähettää sen mun sähköpostiin tonne. Se näkyy tuolla channelin tiedoissa. Ja niin, viimeksi kun mä sen pyysin, niin kaikki alkoi kysymään, että voin tehdä sulle backgroundi. Niinku noin päivän sisällä 3 kysyi multa, mutta sen mä teen itse tän Miperan kanssa. Että sitä ei tarvitse alkaa mulle väsäämään. Sen mä saan tehdä, kato lehmä on korkealla. Eikä aloita rakentelee tästä näin puu matalaks saatana. Näin. Sitten tosta noin. Pari puuta. Tosta toi tohon. Kyllä on tähän kuin pieni höskä. Ei tästä kauhean hienoa kyllä tuu, mutta näin. Tehdään tästä nyt sellainen, että täällä mahtuu olemaan. Keski. Sitä saa lisää.
kamaa, niin tarvittiin juosta koko ajan nelkin kauas sitten jatkossa. Noin. Päästään puitten päälle ja tossa kohtaa. Tasan 64, aika pro. Näin. Miks tuollakin vertaa vettä? Voisi tehdä tällaisen tempun, ettei me kauemmin aikaa tuohon toi ja noin tonne ja noin. Sitten crafting table voisi pistää tuohon. Vittu. Tehdään sitten tällä vitun porrasylemi, että saadaan tehtyä tää valmiiksi. Mitäkö helvettiä mä teen? Mä nyt ehkä mennä tän päälle, että saan tehty tän kokonaan. Jee, vitun puu. Mä ei osaa riittää. Aama puus. Tästä mä en uhrin tästä. Pitäisikö mun hommata se timber moddi? Se niinku, kun rikot yhden palin kanssa, se tuhoo sen koko puun samalla. Se niinku hajottaa tollasiksi blokeiksi. Että se voisi olla ihan jees. Mutta tää on nyt tää pre-relle ja se kolmonen, niin tähän tuskin oikein ihan modeja vielä oo. Au. Ei, mä korvat. Onks täällä tulossa yö? Ei voi olla. On. Tää selvä vittu. Mulla on vielä ovejakaan valmiin. Vielä mä teet tällasen ruman tempun, että tästä on epäsymmetrinen. Näin. Näin. Puh. Mitä vittua mä tein? Näin. Jee. Tämä pois. Tämä saisi se. Tämä toi tohon. Pysyttömän pakko, että toi häiritsee nimittäin aika reippaasti. Ah. Vieläkin. Vähän grillataan tosta ja voi vielä nukkua. Hyvä ton verran totakaan. Voidaan tehdä ainakin paremmat kamat. Ei siin mitään. Iron big axe. Iron sword. Iron shovel. Työkaluja kyllä riittää. Pihvit porisee siellä. Tää tulee yö. Otetaan toi saplingi. Se on hiekkaa muuta, voisin nyt käydä sitä. Se on tehty ikkunoita nimittäin silloin. Eiköhän toi riitä nyt aluks. Totta nyt tulee mörköjä, saatana. Siellä on yksi, kattokaa, pinkki mörkö. Vittu, piilo. Mitä
saattoi olla hetken turpa ummessa. Ja tällainen temppu. Nukutaan yhden yli. Jep. Paljon sen tartti? 6 lasia. 6 lasia, niin saat tehty jo 16 sellaista glass-peineä. Ei, ne tippuu väärälle puolelle, homo. Tästä vois vetää se. Itse mä teen tällasen sydämin. Tää voi olla tossa. Noin. Mä oon tehnyt tuon toisen ovenkin. Siit tulee sitten symmetrinen. Näin. Crafting table. Tehdään meille ovi. What the fuck? Näin. 6. Noni, se on sopivasti. Fuck. Näin, 16. Miks toi mukaan meit tolle riitä tohon asti? Oho, haistava vittu sitten. Noin. Noin. Vittu. Taas täällä on tullut 3, muutama vielä. Saadaan tehty taas hienot ikkunat. Tässä on reikä. Haittaakohan tää muuten yöisi? Voisin tällaisen tämän. Tietääkseni pystyykin. Ei, mitä vittua mä teen. Näinhän mun pitää. Bum. Mä sanoisinko nyt pystyy mainaamaan sillä, että ne saa talteen. Ainakin ennen pystynyt. Onks ne nyt poistanut sen käytöstä, koska ne oli homo. Aika heikkoa, jos no. Mutta näin. Tämä riittää meille ja tehdään. Näin. Jee. Näyttää hienolta. Tos itseasiassa, mitä vittua? Mikä näette ovien vika? Ne on vaan niinku samaa suuntaa. Tehdään se tällä, että otetaan ne irti ja laitetaan yhtä aikaa, se sitten toimisi kunnolla. Lapio pois, miekka pois. Tjum, tjum. Näin. Jee. Ja ei varmaan oikein muuta tässä on nyt pysty tekemään, että jätetään ensi kertaa sitten tällai aika tylsä episodi, pakko sanoa, mutta joo, eli muistakaa, että kommentteja, tykätkää, supatkaa, jos ette ole niitä tehnyt vielä. Elikkä ja käykää laittaa ehdotuksia, mitä haluatte mun näkevän. Vaikka mitä suppa ja sunnuntaissa haluatte mun näkevän sen mun kanavalle. Mutta joo, mä oon Jelpe ja se on moro.